Taivaan Isä, taivaan enkelin sydän, johda meille kaikille hyvä rakkauden polku. Pidä meistä hyvänä rakkauden turvin. Poista pahuus ja kirous lapsiperheistä, ystäväpiireistä ja johdata meille rakkauden sanoma. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tapahtuko sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Pidä meitä hyvänä rakkauden polulla. Poista pahuus. Anna meille jokaiselle asunto, lämmin ateria ja sydämellinen ystävyys. Anna meille joka päivän leipämme, koska taivaan Isä ja enkelit, te olette meidän sydämemme ystävät. Johdata meitä rakkauden polulle. Isä meidän, joka olet taivaassa, sinulla on lämmin sydän rakkauden kodeissa. Pidä meitä hyvänä rakkauden enkeli siivin ja johdata meidät rakkauden polulle. Sotaveteraaneja Lotille ja seniorille ja ystäville ja sukulaisille rakkautta, hellyyttä, joulun taikaa odotusta enkelin silmin. Teissä lämmin sydän on taivaan Isä. Poista pahuus, poista kivut ja pidä meitä kaikkia hyvänä. Taivaan Isä, johdata meitä kaikki tuonne joulukirkkoon ja joulusanomaan kuuntelemaan sinun lämmintä sydäntäsi. Ja pidä uusioperheestä hyvää huolta ja rakkautta. Poista pahuus. Pahus on paha. Sinulla on rakas taivaan Isä lämmin sydän. Lämmin rakkauden enkeli sydän. Pidä meitä hyvänä. Rakkauden enkeli siivin. Tämä joulusanoma etukäteen jokaiselle toivotan rakkaudella hellyydellä. Oi kuusi puu, on Betleemi syntynyt pienoinen. Siellä lämmin sydän on vapahtajamme. Taivaan enkelin rakkautta jokaiselle toivotan. Maan korveessa kulkevi lapsosen tie, ihana enkeli rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maan korveessa kulkevi lapsosen tie, maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Rakkauden enkelin siivin jokaiselle tää arkeen. Laamii kultaisen sävel liekin. Rakkautta jokaiselle hellyyttä. Taivaan Isä pitää myös jokaista hyvän turvana tuon liikenteessä. Kun kuuntelee taivaan Isän sanomaa enkelin, niin pysyy turvassa pahuudelta. Laamia. Taivaan Isä, mä rakastan sua. Ja enkelit, nähdään ja kuullaan. Laamia.